Sitten siinä tehtiin havainto henkilöautosta, jonka kuljettaja puhuu sujuvasti kännykkää siinä ajassa. Iltaa. Tiedätkö, minkä takia pysäytettiin? No, en ole varma. Arvaa jotain. Puhikännykkä. Niin. Joo, mun poikaystävä soitti. Joo. Tiedätkö, se on nykyään sellainen, että se riittää, että sä pidät matkapuhelinta kädessä ajaessa. Joo, mä tiedän. Sitten sä keskityt siihen puheessa ja varsinkin poikaystävä soittaa. Ja tiedätkö, mikä se uusi laki on? 3 kännykkäsakkoa, niin se vaikuttaa ajo-oikeuteen. Joo, no en mä paljon ajanutkaan. Joo, mutta ymmärrätkö nyt tällä huomautuksella, että et puhu kyllä. ajaessa Joo, kännykkää? Poikkakaveri soitti, niin se oli niin kauan. Ei riitä Mä selitykseksi. tiedän, ettei se riitä. Okei, no niin, jatkossa tarkkuutta. No niin, moi. Selvästi meni kyllä Iharkolla pasmat sekaisin, kun meni siihen auton kuljettaja jututtamaan, kun siellä olikin kaunis nainen. Ei ollut Jarkko varautunut siihen. Oliko kaunis nainen siellä? Lyhyt hame, Jaa. niin vähän häkellyi. Kyllä menit ihan hämille. En. Oikein polleena menit tuohon sivulle. Ei sakannut Sitten yhtään. No kyllä sakkas. Ei sakannut.